Joonas Forsten. Joonas Forsten, ajokorttisi on täällä, matolla numero 4. Hyvä renni. Varkkana alusta renni. Käsi irti. Pitää ryhti ylhäällä. Työnnä. Valmiina. Otsaa et. Hyvä ristikausrytti. Hyvä renni, nyt hyvä base vaan. Sieltä lähtee. Älä päästä kiinni. Varo Trian. Hyvä leivi. Oikein jalkaa lantiollessa. Palauta! Palauta! Vielä on reilusti aikaa yli 3 minsaa. Kaksi peräs. Voitan vaan saada palauttua suljettu. Kaksi punaleeviä. Järkivälinen vaatii, se tulee sieltä. Päätä! Täytyy saada selälleen se kaveri. Katsotaan, että se pääsee aika puolille. Yes. Mä leviin ja mounttiin vaan. Nyt tiukkana. Pidä. Tiukkana vaan. Pysyt siinä. Hyvä, renni, otas vilkkoa. Polli matkassa edelleen ja otas selän, jos tulee. Nyt, jos on nopea kääntö, niin voit ottaa selänkin. Etuja voisi ehkä tulla jopa. Ei enää. Pysy vaan siinä. Polvet matos painavana siinä päällä. Nyt olisi kääntynyt aika hyvin, että voit ottaa selkään. Hyvä, renni, otas vilkkoa. Nyt kääntyy kaveri kohti. Kierrä, renni, kierrä. Varo päätä. Varo päätä, renni. Hyvä. Renni, nyt rauhas renni. Nyt pysy ylhäällä. Älä tuulettu, älä tuulettu. Piste tuli. Nyt sillä sitä toista otetta. Oot edu. Edu perä. Nyt on sun peli. Nyt. Poliväli, hyvä juttu. Poliväli, et älä tuulettu renni. Enää ei mene kiinni. Nyt hyvä, ohi. Hyvä, ohi, ohi. Hyvä. Hyvä. Hyvä renni, lanti. Ylös, renni, ylös. Ylös, ylös. Hyvä! Nyt kiinni! Nyt kiinni! Siitpeltti kiinni! Siitpeltti kiinni! Yläkroppa haltuu! Ja selässä pysy! Siitpeltti kiinni! Pysy renni yläkroppan lähellä kaveri. Kaveri yläkroppaa. Hyvä! Hyvä leivi. Nyt ohitaan. Sait edun renni. Tasapeli pitää saada pisteitä. Tasaren. Nyt ollaan sun tontilla, tee se. Minuutti 10. Hyvä renni. Hyvä. Hyvä, riko vaan kaverin ryhti alas. Viisti tsekkaa, tältä tilanne renni. Hyvä. Just tolle. Hyvä just tota. Hyvä haaste renni. Pysy, pysy. Haaste renni. Hyvä renni. Just tolle. Nyt tarkkana puomiinsa, ei oo mikään kiire. Ei oo mikään kiire, nyt tarkkana vaan. Hyvä. Hyvä renni, et päästä kaveri vaan päälle. Kaksi tsekkaa renni, kaksi tsekkaa. Hyvä, hyvä. Nyt renni, tarkkana vaan. Ota aktiivisempi renni.
tarkkana, niin et voi kaveri vaan ohi. Tarkkana, et voi ohi, et voi ohi. Et päästä ohi. 10 sekkaan, et voi ohi. Pidä kaveri Hyvä renni. Hyvä. Hyvä poja. Hyvä.